Hello! Mä kysäisin ensimmäisessä Nami reagoi tyyleihin videossa, että haluaisitteko te toista osaa siitä. Ja te todella tykkäsitte siitä videosta, josta mä oon tosi iloinen. Mä en nyt tehnyt mitään erillistä ilmoitusta, että mä oon tekemässä toista osaa, mutta mä otin niitä asukuvia siitä hashtagista, mitä mä en ehtinyt tai me ei mahtunut siihen ensimmäiseen osaan. Mutta jos mä teen part 3 jossain kohtaa, niin siitä mä sitten ilmoitan jossain instassa. Kiitos tosi paljon kaikille, jotka laittoi siihen hashtagiin asukuviaan. Ja joo, tässä olisi taas 10 asukuvaa siellä. Ensimmäisenä omenatee. Semmonen story tässä taustalla, että mä oon ihaillut monia vuosia hänen asujaan kaikissa koneissa. Nykyään me ollaan kavereita, mutta vieläkin ihailen todella paljon näitä asukuvia, aivan superhienoja. Ihan super paljon olen saanut inspiraatiota häneltä ja ihana, että hän osallistui tähän. Tästä myös huomaa, että tässä on ensimmäisessä esimerkiksi enemmän feirikeityyppinen asu. Ja nämä muut tässä sattuu olemaan nyt Lolitaa, mutta ompulla on tosi paljon tosi erilaisia ja monenlaisia asuja, joten kannattaa käydä katsoa sen Insta-tililtä lisää. Seuraavana olisi Suskitsu. Eka näistä asukuvista on tosi söpö. Semmonen niinku goottikukkaistyttö tulee mieleen. Ihan super sulonen ja alkaa heti hymyilyttää, kun näkee tän. Ja näistä muista asuista näkee, että on montaa erilaista luukia. Tässä vihreässä luukissa on enemmän räväkkää, sit toi kissalaukko on tosi ihana. Sitten noi hiukset mätsää vielä noihin hihoihin. Ja sitten on taas tämmönen pastellinen liila, ihan super söpö kisu. Seuraavana onkin tuttu henkilö nimittäin Kaoru, eli Kao-Kitsune Instagramissa. Kaorulla on tosi vahva sen oma tyyli, tämmönen feirikei ainakin näissä kuvissa. Ja siis tää on random, mutta mä rakastan tota hiustyyliä, missä Kaoru laittaa niinku tavallaan kissan korvat sen ihanista pastellinvarisista hiuksista. Mä niin rakastan, kuinka niinku huone on vielä niinku tuo sitä, hehkuu sitä persoonallisuutta. Plus meillä on mätsäävät puput tässä. Tosiaan Kaorulta löytyy myös YouTube-kanava, joka kannattaa käydä tilaamassa, jos kiinnostaa feirikei tai he-fashion enemmän. Seuraavaksi Xenvor. Apua, miten toi lausutaan? Jos tämmönen kävelee sun ohi, niin sä et voi olla kääntymättä sille vähänkö kuvo. Kaikkialla on ketjua, niinku toi ympyrä, mikä on tuossa vyössä, toi tommonen rinkula, niin se jatkuu tähän korviksiin, ja sitten on ympyrämuotisoita lasit myös, ja sitten on ketju kaulakorussa ja vyössä, ja tää on niin siisti. Ja onks toi semmonen napitettava pitkähihainen paita, josta on niinku leikattu sen hihat pois? Jos on, niin aivan super hyvin keksitty. Seuraavana tähtitieteilijää, tai tahtitieteilijää, koska ei oo äkkösiä näissä Instagram-nimissä. Ensimmäisenä mun katse kiinnittyy tohon hattuun, kuinka ihana hattu, ja mä oon etsinyt tommosta myös kaikkialta, ja tossa se on niin hyvässä käytössä. Tuommoinen pitkä takki ja sitten kauluspaita. Kauluspaidat on vaan niin kivoja. Mä haluaisin niinku enemmän matchata kaikkiin. Niinku esimerkiksi villapaidat sopii tosi hyvin niinku kauluspaita sinne alle. Mä tykkään myös siitä, kuinka valkoinen kauluspaita matchaa kuitenkin valkoisiin kenkiin. Että ei oo niinku, se tekee tästä niinku semmoisen tasapainoisen luukin. Ja toi paikka, missä sä oot, niinku missä sä oot? Aivan superhieno paikka ottaa asukuva. Tää on mun mielestä tosi hyvä esimerkki siitä, kuinka semmoisilla yksinkertaisilla niinku musta ja harmaa sävyillä niin saa tosi hienoja ja kuulee lukea. Seuraavana Eko-Elf. Sofiakin on mun hyvä ystävä. Alun perin tavattiin Tupekonin muotinäytös jutussa. Jos haluatte käydä katsoa sen videon, niin mä linkkaan sen tähän. Aivan super ihania asuja ja siis Sofialla on ihana tyyli. Tää on ihana, kun tuossa on toi valkoinen mätsää noihin sukkahousuihin ja hameeseen. Mut sitten kuitenkin vaaleanpunainen jatkuu ihanasti myös seinässä ja noissa kengissä. Ja onks niissä noin... Noi kengät, apua. Vähänkö siisti. Noita pupun korvaa kengät. Mä unohdin se tyypin nimen, joka noita teki. Suomalainen. Tykkään tosi paljon, kuinka näissä molemmissa kuvissa niin kun toi tausta matchaa ihan täydellisesti ton asun. Miten sä ootkin löytänyt tommoset paikat? Sitten seuraavana on Matumax. Taustasta puheen ollen, niin kuinka hyvin on taas tausta mietitty. Kun mä selasin näitä hashtagin kuvia, niin tää oli oikeastaan yksi ensimmäisistä, jotka sieltä hohkas mun silmiin, koska toi oli niin siisti tausta. En oo ikinä ajatellut sitä, että tolleen niinku vois mennä silleen, että se juna on siellä taustalla. Ja sit kun se mätsää tohon hameeseen toi juna tuolla. Niin siisti. Ja toi takki, apua, mistä? Koska toi on niin hieno. Mä ite rakastan tommosia takkeja ihan hirveesti. Mulla on niitä vaan yksi. Mulla on ollut toinen, joka oli mun äitin vanha, mutta sen hiha on nyt ihan semmosessa vedenpitävässä maalissa. Hienona taidepäivänä päätin sotkea sen vahingossa. Tietenkin en mä ois halunnut sitä, että se menee pilalle. Aivan super ihana asu. Mä haluaisin niinku tän asun itselleni. Mä oon etsinyt semmosia kivoja platformkenkiä, jotka ois tommosia. Mä en oikein tiedä, miksi tommosia kutsutaan, mutta siis just ton näköiset kengät. Mä oon nähnyt semmosia kirpputoreilla, mutta on aina ollut liian pieniä tai jotain. Mä oon niin kateellinen tästä asusta. Apua, hei, nyt mä vasta tajusin, että onks toi Marimekon laukku? Mit?
Mitä? Se sopii tohon niin hyvin, että en huomannut. Kyllä Marimekko näihin Feirke-asuihinkin sopii hyvin. Ja sit toi hiukset, kuinka ne on laitettu tolleen tästä. Katsoo tätä kuvaa vaan kauemmin, niin huomaa tämmösiä pieniä juttuja. Seuraavaksi meillä on Robina. Kuinka söpö koira. Siis se näyttää niin pehmolelulle. Ihan supersöpö. Ja sitten toi pitsi tossa mekossa. Mä en tiedä, onko se tuolla alla oleva paita vai kuuluuko se tohon mekkoon, että onko se siellä kiinni siinä. Mutta toi on ihan supernätti. Tästä tulee mieleen Lolita, mutta ei kuitenkaan. Enemmän niinku Litslisa. Semmoinen enkelimäinen, prinsessamainen. Ihanat nämä pinnit ja noi kengät on ihan supernätit. Mä en kestä kuinka söpö kuva tää on. Aivan super ihana jo vaaleanpunainen tyyli. Mä vaan mä inspiroinuin näistä kahdesta tasosta niin silleen, että mäkin haluan apua. Totta niin, ihania. Seuraavaksi on Lune Angels. Apua, mä en osaa lausua mitään. Lune Angels. Tässä on niinku jonkun kaverin kanssa otettu asukuva silleen, että matchataan asujen kanssa. Japanissahan tää on tosi iso juttu, että niinku matchataan kaverin kanssa silleen melkein identtisillä asuilla, mutta sit siinä on niinku vaikka väri eri. Niinku tässä on musta ja vaaleanpunainen. Molemmilla on noin nallet ja apua. Samat kengät, mutta eri värisenä, sama mekko eri värisenä. Tää on ihan super söpö asu. Mutta tää Instagram-käyttäjä on mun mielestä tosi inspiroiva. Siis kaikki nämä kuvat ei oo niinku semmosia ihan perusasukuvia. Ja hänellä on niin ihania asuja, että mä en kestä jo kuinka ihania taustoja. Sitten tulee viimeinen Kaarnu. Tämmöisellä simppelillä tyylillä saa taas tämmösen coolin, mut söpön samaan aikaan. Se on taitolaji olla söpö ja cool samaan aikaan. Toi takki on tosi ihana. Ja noi sukkahauset on niinku rikki, mut se sopii tohon. Ja meikki on tosi ihana. Ja siis noi hiukset. Mulla on ollut saman pituiset hiukset ja mä yritin laittaa niitä tolleen, mut mä en osannut. Eiks ne vaan niinku suoristamalla niinku käännetä tohon, mut ei. No mulla meni niinku oikein hetken pysy tällä ja sitten ne niinku kääntyi silleen ympäri ja sitten ne törrätti tonne ja sitten ne oli niinku silleen niinku toiseen suuntaan. Ei onnistunut mulla tää hiustyyli silloin. Aivan super ihana tyyli. Siinä oli meidän asut tällä kertaa ja tosiaan kiitos tosi paljon vielä kaikille, jotka osallistui näihin asuvideoihin. Ja varsinkin kaikille, jotka tässä videossa oli mukana. Kannattaa käydä seuraamassa mua Instassa, niin sitten tiedätte milloin pääsee taas osallistumaan, jos mä teen kolmatta osaa tästä sarjasta. Siellä storyissa mä aina päivittelen kaikkea info. Eli siis käy seuraamaan Instassa katsomassa se edellinen asureagointivideo, jos et ole vielä kattonut. Ja me nähdään seuraavassa videossa ja silleen. Joten bye bye!